Morjesta! Elikkä tänään pelataan Viva 19. Kyllä, me ollaan Peten kanssa pelattu tosi paljon sitä Viva 18 videopeliä, mutta se oli ensimmäinen Viva, mitä me koskaan pelattiin kumpikaan meistä. Niin sille, tai ainakin omistettis peli olemme nyt jossain saattaa. Olemme Black 1 demo ehkä jostain tuolla. Niin. Meillä ei ole hirveätä kokemusta Viva-peleistä, me ollaan vaan pelattu sitä edellistä Viva-peliä jonkun verran. Miten toki siellä selität? Me ollaan ammattilaispelaaja, minä pääsin edellisessä nelosdivariin. Tää nyt meni ihan superhämmentäväksi. Mut myös tähän alkuun, että tähän on niinku pitkästä aikaa FTP-pelaa. Kyllä. Me sanottiin siinä edellisessä FTP-pelaa-videossa, että tästä tulee sarja ja... Me ollaan tänään aikas aloittaa tänne meidän kanavalle uusi videosarja. Onko sitä 2 vuotta myöhemmin? Ei oo. Vuosi. Joku vuosi myöhemmin siitä edellisistä pelivideosta ja... Mutta ei me valeheltu kerta, nyt tulee toinen osa. Niin. Niin sit se on sarja. Totta. Eli nyt mennään. Ja se olisi tosi tylsä, jos me vaan pelataan normaali erää Vivaa. Niin sen takia me ajateltiin, että me tehdään tästä vähän mielenkiintoisempi sillä tavalla, että se tulee vähän niinku Viva-haaste. Ja aina, kun toinen tekee maali, niin se saa niinku ihan summan mutikassa keksiä niinku sille toiselle niinku joku rangaistuksen täältä. Kyllä. Häviäjä saa sitten vielä yhden ekstra rangaistuksen siitä sitten. Kyllä. Oliko toi tarpeeksi selvä? Mun pakko rehellisesti sanoa, että mä en kuunnellut yhtään tuota selitystä, mutta... No tästä näkee muuten heti nää, kun me kokeiltiin tätä äsken tietysti ennen kuin... Niin. Siis tosiaan tää peli ilmestyi tänään, niin me kokeiltiin tätä äsken, niin... Harri voitti mut 4 kertaa ja... Mä voitin 1 kertaa. No rules. Eli no niin! Hell yeah! No siellä on heti kiukkusen näköinen jäbä. No toi on sää kohta. Se on vähän. Se on oikeesti. Otan. Paris Saint-Germain. No niin, sä otat vähän Neymaria. Minä otan tästä. Minulla on hyvät kokemukset tästä Belgian maajoukkueesta. No se on aika sama. Tästä lähtee. Made the best man win. Kyllä sulla on hikinen käsi. Joo. Kuumottaa jo ävitä. No kun mä tiedän, että mä tuun ottaa varmaan 5 rangaistusta tässä. Kato sieltä tulee. Sitä pelaa tälle rauhallista peliä. Kyllä. No niin. Kato. Nyt Mieltä mä etän! No niin. Tää on mykkävideo. Mä otan niin tosiaan. Mä haluan niitä rangaistuksia. En minä eikä. Olukaakoon siellä! Ei! Mieltä tuloa jo. Piti vähän etäältä vetää sitten, kun pääs puolustajat nousee sieltä. Kyllä tää heti on tää peli mun päädyssä. Ei perkele! Minä en osaa laukoo tässä pelissä. Mä väsyytän sut. Siinä sä yrität silleen ja sitten minä tuun silleen ihan kepposesta. Mitä se, siis jokaisen pallon torjuu? Kun maalivahti pitää mut vielä pelissä. Kato! Ei! Niin lähellä! Ei! Ui! Ai menee! No niin! Me kumpikaan saa maalit. Vituun paska. Nyt tein joku maali. Takla peli! Ota, kun pystyn ruupesi ihan nyt. Ei! Katsotaan, tulisiko sieltä ensimmäistä maalia ja kohta... Ei nyt! Ei! Siellä ajassa 58, äijä tekee ekaan maali. Lukaako tykittää? Vähän alkoi niinku... Näyttää siltä, että ei tuu rankastuksia ollenkaan. Onks sä menet jääkaapille? Enää mee jääkaapille! Mä katson, onks mulla jotain Sri Lanchaa tossa ja onks mulla jotain tulisia kastikkeita? Eiks se aika kertoo? Mä tein sulle joku sellanen L-smoothie. Tee vaan. Tässä on L-soti ehkä. No niin, katsotaan. Te sottisin nyt oikeesti. Saatanko? Mulla on tosi paska. Enää ota noin iso lasi. Tää on mun sottilasi. Ota sotti. Meillä on tälleen sotit. No niin, vähän aioli majoneesia. Rai juusto vahva. Hyi. Inkiväärit ja srirassat ja ei jumalautis. Kiuski kastike tosta. Tyhjennät se koko jääkaapin tähän. Hyi, kato hei. Kurkku majoneesi, se on ihan auksettava. Eikö okei? Panit majoneesi sieltä. Tuo on ihan oksennuksen näköistä. No. Ootsä vaan yllättävän hyvä hajune. Ei, oli yllättävän hyvä tuoksun oli. No. Mitä mietit, että se maistuu siltä, mitä sä haisi? No niin. Iso kulaus. Iso kulaus. Hetkinen. Oliko se hyvä? Ei! Sä joit se koko elä oijo. No minä ottaa rangaistuksen niinku mies! Oliko sulla nälkä? Lämmin Benzbackin! Anteeksi mä jynsään nyt purkkaa, koska... Jaa,
Yytti sen hyvän puolesta. Kyllä. Muuten se sapo tuossa mun peliä. Tälle vähän sen henkilin. Hyi. Ei hitto. Hyi. Oli jo lähellä. Siinä oli jo lähellä. Kulma potku sieltä. Nää ei oo tässä pelissä vielä lähtenyt oikein, mutta katsotaan jos kertois ensimmäinen. Noniin. Noniin. Sieltä katsotaan! Hei, se otit ulo. Ei siinä kuin muutama minuutti. Ei niin. Tää oli hieno, tää oli hieno. Hieno maali. Tuota lähti. Kunnon kierros. Oli kyllä aika nähti. Oli kyllä. Elikkä Peten seuraava rangaistus on se, että sen pitää kaatua selälleen tällä tuolilla. Mä voin niinku murta paikkoja. Mulla on mitään chanssiä voittaa, jos mä murran käen tässä. En mä saa yhtään maalia. Ei sulla muutenkaan oo mitään mahdollisuutta. Sattuu mulla pituille. Hän yhteen. Tuli oli ihan surkea. Tää oli kalvilla kerran. Ai vittu. Tuo oli hyvä. Mun ranne meni! Mä tykkäsin. Mä voin vaihtaa! Et sä et sulle missään vaiheessa ollut mahdollisuus. Mä oon kaikki pahiksi, muuten mä oisin hakannut sut ihan 100-0. Peliaika ei enää ihan hirveesti oo. Ei oo. Jos yksi rangaistus sulle. Sieltä se tulee kyllä aika lujaa. Puolustaja oli kyllä nyt ihan ytimessä. Ei perhänä! Vittuko näin? Jumalauta! Pitää murhata se. Kyllä muuten laittaa! Ei jumalauta! Mä en halua enää niitä rangaistuksia. Ei taas on läpi! Onneksi tässä pelissä on tämä... Pujaa! Ei lupaa kun haavoittuu! Noni, sieltä crosser! Vittu saksa! Se muu ohjaa lähettisesti. Joo, me ei mitään. God damn it. Sä hävisit sen. Peten seuraava haaste on se, että mä löystän tällä kirjalla naama. Mitä kirjalla sä muuten löydät? Näytähän. Marilyn Mansoni. Varmaan näytän tuota tän jälkeen. Mä löysin tämmösen. Joo. No niin. Pitäisikö sun lyödä tuolta toisesta suunnasta, että se pete kääntyy kameraan päin? Niin se lentää ehkä. Se voi rikkoa meidän soppapöyä ehkä. Teinkö vaan sä nyt? Mistä sinut kiinni? No niin. Ei vittu, sun ois... Et mä noin ois kovaa! Niin mä löysin! Et mä nyt saatana niinku naama, olet kaulaa vittu! Mitä vittua, Halli? Ja olet ihan vitun kovaa, sä näit! Se läsähti vaan, se oli vähän niinku läpsy. Anteeksi, jos köhään tää on seuraava erä. Minun kurkkuni on hivenen kipeä nyt. Otetaan vielä toinen erä, koska muuten tää jäis varmaan vähän liian lyhyeksi, niin tota... Mut mä sanon sen, että minä otan niinku tähän niinku erään niinku tämän... Juventuksen. Sä otat Juventuksen? Mä otan Juventuksen. Okei, mä otan Messi. Mä otan tänne niinku FC Barcelona. Joo, mä oon paska tässä pelissä, let's face it. Niin mun on pakko yrittää saa se Ronaldo, koska niinku sä sanoit, niin sillä saa vaikka toista päästä niinku maali. Kyllä, Ronaldo on hyvä veto. Sillä lähtee, meinaa aika hyvät vedot. Kato, nyt tulee puukilla, nyt tulee puukilla. Nyt pitää ihan rakentaa näitä tilanteita. Ei! Ai, no ei mitään, huono pusku lähti sen. Nyt on Messi. Nyt on. Garden Gnome siellä. Aika nätti ja siitä lähtee. Yritti pyörittää kyllä. Minä en halua, sä tapaat minut varmaan seuraavaan haasteeseen. Minä tapaan sinut. No en minä oikeastaan tapaa. Elää peilinkään, koska anna minun tehdä yksi. Anna minun tehdä. Please, ihan. Anna mun säilyttää mun kasvot, se on helppo haaste. Ei saa palloa liikkuu mihinkään. Ei niin, kato, pitää minä. Ei vitsi, kun likaisempaa on. Nyt on pakko heittää. Nyt on jotain niinku kaunoja selvästi. Nyt on kyllä Ronaldo sieltä laittaa, kun on hyvä. No ei jos vielä torjuu. Niin, mä ette torjuu oikeesti vielä tuo. Se on survomistekniikka kokki. On, tää on tää survomispeli. Mulla maistuu veri suussa. Maistuuko? Maistuu oikeesti. Onko se niin kuin se lyönti? Ei! Jee! Seuraava rangaistus on se, että Pete laittaa sitruunaa silmiinsä. Musta tuntuu, että mä kuolin tän videon aikana oikeesti. Mä vaan niinku nyt niinku sun näkökyvyn vien vielä sulta. Tehdään kesy pelivideo. Mutta eihän se olisi hauska, kun ei nää haastepojat pääsis tekemään haasteita. No nyt. Ihan omaa tahtia. Sinne mä... Sieltä tuli monta tippa. Ai! Oh! Ai! Ai ei ei! Tää ei oo vettä, tää on kyyneliä. Tääkö tuo on senkin? Sinne menee 4, 5. Oika monta tippaa laitettu. Oi. Tähän voisi olla varoitus eläkokeille kotona ja sitten kaikki luulee, että puhutaan, että eläät pelaa vivaa.
Pete vois kyllä ehkä allekirjoittaa. Elikkä pelaatko sitä paskapeliä? Ei kannata! Ainakaan tällä säännöllä. Ai perkele. Herää, tästä lähtee. Katsotaan. Joku jos saatais joku maali sullekin niinku sisään. Mä en niinku keksi enää sulle mitään haasteita. Rangaistuksia, niin toivottavasti sä nyt tekisit välistä maali, mutta en mä kyllä anna sun tähän. Sinne nostetaan, niin. Sieltä oli aika lähellä. Pete pääsee vaihtiksi nousemaan. Ei perkele. Nyt on. No niin! Eka maali! Peliä! Kyllä minä osaan, ne on kivaali! Ja vielä tasoittua. Mulla on sulle nyt haaste. Elikkä inkivääri sotti nenän kautta. Mulla on kyllä ollut flunssa, niin mä en tiedä, onks tää niinku... Hetkinen. Onks tää vaan parempi? Ei, elä enempää, elä nyt. No. Sinne niin. Sarveen juomat ja tuo nenää. Noni. Sä rakastit vähän munkin päälle. Kaikki meni. Joo, hyvin veit se. Tää on näin. Tuntuu, että tos mun aivoin asti inkivääriä. Joo, katohan tän. No sun silmät vuotaa aika paljon. Joo. Oi vittä. Mut ei, mene jatkamaan. Wuuu! Jatketaan. No niin. Nyt se on tilanne niin, että on 1-1. Ja kyllä. Katotaan kuka vietää. Katotaan. Mä haluun nyt kyllä voittaa. Mä toista rangaistusta kaipaa enää tähän. Ja minäkään enää. Yhtään enempää. Sehän se pitää hienosti. Ei! Rupee kuumuttaa. Sähän alat pelaamaan liian hyvin. Sä saat itse varmuutta. Mä saan itse varmuutta, katsotaanko siitä yhdessä. Ei vittu! Offside! Ei perkele. Anteeksi teki jälkeen. Se on siellä. No ei se pitkään kestänyt se. Ei. Tosa tilanne. Jumalauta. Kyllä se rokoo. Ei enää naurata edes. Tässä on niinku koira herkkutikku. Ja nyt Pete. Syötän koira herkkutikku silleen romanttisesti kodan kanssa. Mä otan tästä yhden haukun oikeesti. No se ota yksi haukun. Syötän koira. Joo. Eikä se kodan syö suurimman osan. Kato, siinä on tää ahmatti paikalla, että ei se anna mulle luultavasti paljon tosta. No niin, hompaattu pali heti. Ota nyt vähän vielä. En ota. Eikö maistu? Kodan, mitä se oikein valittaa? Oliks hyvä? Maistuuko se samalta kuin se haisee? Ai, mä ikinä maistunut mitään noin pahan makuista. Legit näis vähän yrjö ja arvoikaa älyä, että meni tuonne hampaan väliin pala. Kun mulla on nää etuhampaissa ja nää rakoon, niin meni siihen tuonne pala ja sit mun piti kielen ottaa sitä pois siitä. Joo, onks tuo eläkärä enempää. Kiitti kuna. Ylävitoon. Puija. Mihän kuolemaan? Tää alkaa käy oikeesti vähän surkuhupaseksi. No, joo. Tulis vaan se rangaistus nyt se viimeinen. Put me out of my miseries. Vielä se koittaa. Oi perhana. Kulma. Ei. On mulla hyvä yritys. Kukaan ei voi siitä mulla syyttää. Mä koitan lähinnä vaan tässä lopussa vähän. Kun erää lähestyy loppuun, niin mä koitan vaan puolustaa. Viimeiset hetket. Nyt mennään. Ei, siellä se tuloa vielä. No niin. Sä haluu jatkoajan. Ei anneta jatkoaikaa. Surkeeta yritystä. Ei, kato! Pää purka! Ei! Se on siinä! Pete toinen häviö! Ei! Ja tää tarkoittaa, että vielä tulee Petelle häviö ja haaste. Siinä se tuo yhden haasteen, se viisi. Niin, se on niin huono. Silloin kun mulla oli pitkät hiukset, niin porukka aina kommentoi, että mä näytän kuulemme ihan Zlataniltä. Mä en tiedä, onko jotain mun järkittävä iso nenä. Katsotaanko mun jalkapallotaidot yhtyvät kuin Zlatanilla. Ja häviö ja haasteena on, että Harri potkosee tämän jalkapallon minun naamaan. Lähellä oli, mutta ei osunut. Mä en hirveen semmonen tarkkuus. Sä potkasit ihan hirveen kovaa. Se oli aika hyvä. Ai vittu! Jättikää tykkäs tämän videon ja kommentoikaa, jos haluatte. Mikä siellä sun takana? Haluatte nähdä joskus lisää pelivideoita. Osu korva! Se on morista. Pelaillaan taas, ei ehkä vivaa toivottavasti. Tu pelaa ikinä näistä paskaa. Oli ihan perseistä.